terveisiä Kalajoilta, tarkemmin tältä safaritalolta. Me ollaan Pepitan ja Satun kanssa lähdetty testaamaan Kalajoen uudet talvipyöräilyreitit. Kerropas Pepita, että mitä talvipyöräily vaatii? No sehän vaatii tietysti ihan ekana turvallisen pyörän, millä mennä sitten reiteillä. Ja pitää olla se tietysti kypärä päässä ja tarkistaa aina ennen lähtöä, että jarrut toimii, niin sitten on turvallisempi mennä. Ja tosiaan reiteillä pystyy mennä paremmin, kun sulla on tommonen leveät renkaat, niin pääsee sitten menemään. Ja tietysti myös sähköstä on paljon apua sitten reiteillä, on vähän kevyempi mennä. Ja pukeutuminen kannattaa huomioida ja kerrospukeutuminen tietysti. Ja sitten myös laittaa vähän jotain esim. Merinovillasta tai tuulta pitävää, niin niillä pääsee aika hyvin alkuun. Siinä oli kyllä hyvät ohjeet valmistautumiselle. Minähän en ole valmistautunut muuta kuin eväillä, että let's go! Yksi reitti menee tuonne Vihaslahteen päin ja lähtee tästä safaritalon nurkalta, tunnistaa noista sinisistä kepeistä ja niitä seuraamalla pitäisi päästä perille. No, millä se tuntuu? Se on hupasaa. On! Ja paskia punottaa. Auttaako sähkö hyvin? Auttaa. On siitä vaan apua. Oh, huomaa heti, kun tulee mäki, että avustaa heti. Hyvä fiilis. Paljon tällä on pakkasta? 15 pintaa. No, ihan rapsakka keli. Ihan rapsakka keli. Ei kumminkaan liian kylmää. Hei, kyllä kohta makkara maistuu. Vihaslahden taukopaikka. Kyllä. Tänne se nyt. Nyt maistuu muuten kuuma kaakao. Ja makkara. Kyllä kaakao maistuu nyt tommosen ulkoilun jälkeen. Voi kyllä. Minkä verran meillä tuli matkaa? Osaatteko arvioida? Mitähän tuosta olisi tullut? Olisiko siitä tullut 5 ainakin. Ainakin. Mm-hmm. Sopiva etappi. Mitä ajattelit meiltä pyöristä? Todella hyvät. Joo. Kyllä. Jarrut pelitti ja vaihteet vaihtu. Kyllä. Avustusta löytyi tarpeeksi. Kyllä. Avustusta löytyi tarpeeksi. Miten huomasin tästä mun pyöristä, kun mä lähdin tuollaisella vähän kapiampi renkaisella. Että olisi kyllä kaivannut sitä pepiempää rengasta siihen. Joo. Oli semmoista vähän enemmän jäistä patikkoa, niin kyllä se on mukavampi, jos leviämpi rengas, Totta. Vähän matalampi ilmanpaine renkaassa, niin miellyttävämpää ajaa. On tuo heti varmuutta siihen. Tämä Vihaslahti on kyllä siinä mielessä hyvä paikka, että kun on tuo ulkonuotiopaikka ja sitten vähän huonommalla säällä pääsee tarvittaessa tähän sisäpuolelle ja on vessat ja puut valmiina. Ja täällä on ihmisen hyvä olla. Todella hyvä olla. Tekipä hyvää. Loput mukaan ja niin kuin retki etiketin mukaan kuuluu, niin kaikki roskathan viedään sitten omassa repussa pois. Ei jätetä tänne yhtään mitään, niin täällä on kaikilla mukava olla ja seuraavienkin retkeilijöiden tulla paikalle.
reissu takana. Mites meni? Meillä oli oikein mukava päivä. Joo, oli hauskaa. Meillä oli hyvät välineet. Reitistöt oli hyvässä kunnossa. Kyllä. Hyvät varusteet. Ja tietysti eväät. Eväät ja seura. Kannattaa lähteä ehdottomasti testaamaan Kalajoen talvipyöräilyreitit. Nauttiin päivästä.